Ootsä valmis? Anna tulla. Mä olen Mikko Virtanen, 30, kohta 37-vuotias freelancer-näyttelijä. Ja mä esitän täällä salkkareissa nyt Lauri Rossia. Mun hahmo on varmasti ajatuksia herättävä ja mystinen ja hämmentävä ja tulee kyllä varmasti, mitähän mä nyt voin sanoa, tulee varmasti jäämään mieleen. Kyllä mä varmaan jossain määrin voin joihinkin sen piirteisiin samaistua, mutta sitten on paljon sellaisiakin piirteitä, mihin ei ehkä ihan tämmöinen käpyläläinen perheenisä pysty samaistumaan välttämättä. Mä päädyin salkkareihin ihan perinteistä reittiä, eli koekuvausten kautta. Mulle soitettiin ja pyydettiin koekuvauksia ja täällä ollaan. Mä oon viihtynyt tosi hyvin. On otettu siis ihan sairaan hyvin vastaan. Jotenkin mä ihmettelenkin, että miten hyvin täällä otetaankaan vastaan. Että kaikki on ollut ihan siis mielettömän ystävällisiä ja on ollut kyllä tosi silleen helppo hypätä mukaan. Että jengi on ihan äärettömän ystävällisiä. Laurihan on hammaslääkäri ammatiltaan, niin en mä sitä ole kyllä yhtään skautannut, että mitä hammaslääkäri tekee. Ehkä mä mietin sellaisia, niin kuin enemmänkin sellaisia just, että kuinka paljon sitä, kun on kyseessä tällainen paha hahmo, niin että kuinka paljon sitä annostelee sitä niin sanotusti sitä pahuutta kohtauksia, hakee mieluummin niitä valoisia puolia, että kun on paljon kirjoitettu semmoista niin kuin pahistelua. Niitä on ollutkin niitä valoisia juttuja ja on saanut olla myös niin kuin semmoinen maailman ihanin tyyppi, mutta sitten välillä pääsee tonne vähän synkistelemään, mikä on mukavaa sekin. Et hakee just niitä ääripäitä, oikein miettii himassa, että ehkä nyt tähän kohtaukseen, kun se tekee tollasta, niin ei ehkä kannata olla koko ajan sellainen niin kuin aivan niiteissä ja vihanen, että mitä jos ratkaisisikin sen sitten toista kautta. Toivoisin Laurille jotain sellaista niin kuin action-kohtausta, jossa sais niin kuin, vois ehkä vähän tapella, sitten tulisi joku pudotus vaikka jostain korkealta. Tai joutuisi tekemään vähän sellaisia, niin kuin, mitä ei ihan osaa, tai jotain sellaisia pelottavia juttuja, että esimerkiksi korkealta putoaminen jännittäisi mua. Tai joku sellainen, niin kuin, esimerkiksi laskuvarjohyppy, tai joku tällainen, en mä tiedä, sellaisia ei ehkä tule, mutta jos mä saisin itse päättää, niin joku sellainen, ehkä jotain sellaista niin kuin taka-ajoa jossain portaikossa, jossa voisi hyppiä kaiteiden yli ja väistellä luoteja ja jotain sellaista oikein Tom Cruise-maista actionia. Lauri Rossi tulee varmasti hämmentämään soppaa ja aiheuttamaan monenmoista puheen pärinää siellä kotisohvilla ja kahvihuoneissa, kun salkkareiden käänteitä spekuloidaan. Mä toivotan kaikille teille salkkareiden faneille ja muille niin ihanaa joulun odotusta ja toivottavasti marraskuu ei kestä niin pitkään kuin viimeksi, kun se kesti puoli vuotta. Pusuja ja rakkautta.